Matti menee hiihtämään. Tämä on tarina Matista. Matti on suomalainen mies. Matti on tavallinen mies. Hän asuu Suomessa. Matti tykkää talvesta. Nyt on tammikuu. Tammikuu on talvikuukausi. Suomessa talvi on pitkä ja pimeä aika. Talvella ulkona on kylmä. Lämpötila on pakkasen puolella. Tänään on -10 astetta. Talvella maassa on lunta. Lumi on valkoista ja kylmää. Koko maisema on valkoinen. Puissa on lunta ja maassa on paljon lunta. Se on hyvin kaunista. Matti ja hiihtäminen. Matti on nyt lomalla. Missä Matti on? Matti on Lapissa. Lappi on Pohjois-Suomessa. Lapissa on talvella todella paljon lunta. Miksi Matti on Lapissa? Koska Matti rakastaa hiihtämistä. Hiihtäminen on Matin lempiharrastus. Se on hyvin suosittu harrastus Suomessa. Monet suomalaiset menevät hiihtämään, kun on talvi. Hiihtäminen on hyvää liikuntaa. Ongelma. Matti on vuokramökillä. Matin auto on mökin pihalla. Auton katolla on iso, pitkä laatikko. Se on suksiboksi. Matti avaa suksiboksin. Hän ottaa sukset pois boksista. Sukset ovat hienot ja pitkät. Mutta hetkinen, jotain puuttuu. Matti katsoo boksiin. Se on tyhjä. Matti katsoo autoon. Auto on tyhjä. Voi ei, Matti sanoo ääneen. Missä sauvat ovat? Hän ei voi hiihtää ilman sauvoja. Matti muistaa. Sauvat ovat kotona etelässä, eteisen kaapissa. Matti on unohtanut sauvat kotiin. Tämä on ongelma. Mitä Matti tekee nyt? Onneksi lähellä on urheilukauppa. Matti ajaa autolla kauppaan. Hän ostaa uudet, hyvät sauvat. Nyt Matti on iloinen. Matti palaa mökille. Nyt hän valmistautuu. Ensin Matti voitelee sukset. Hän laittaa suksen pohjaan pitoa ja luistoa. Voitelu on tärkeää, jos on kova pakkanen. Sitten Matti pukeutuu.
ulkona on kylmä, joten Matti tarvitsee lämpimät vaatteet. Hän laittaa päälle talvitakin, toppahousut, pipon ja hanskat. Lopuksi Matti laittaa monot jalkaan. Hiihtolenkillä. Matti kävelee ladulle. Latu on vieressä. Hän laittaa sukset jalkaan. Hän ottaa uudet sauvat käteen. Matti lähtee hiihtämään. Hiihtäminen on ihanaa. Suksi luistaa hyvin lumella. Matti hiihtää metsässä. Metsä on hiljainen. Kuuluu vain suksien ääni. Aurinko paistaa vähän puiden takaa. Matin posket ovat punaiset, koska on kylmä. Mutta Matilla on lämmin olo, koska hän liikkuu. Matti hiihtää 10 kilometriä. Se on hyvä lenkki. Hiihtolenkin jälkeen Matti on väsynyt, mutta onnellinen. Hän menee takaisin mökkiin. Mikä on parasta hiihtämisen jälkeen? Sauna. Matti menee saunaan lämmittelemään. Tärkeimmät sanat. Talvi. Talvi. Lumi. Lumi. Kylmä. Kylmä. Hiihtää. Hiihtää. Sukset. Sukset. Sauvat. Sauvat. Unohtaa. Unohtaa. Latu. Latu. Lappi. Matti menee hiihtämään. Tämä on tarina Matista. Matti on suomalainen mies. Matti on tavallinen mies. Hän asuu Suomessa. Matti tykkää talvesta. Nyt on tammikuu. Tammikuu on talvikuukausi. Suomessa talvi on pitkä ja pimeä aika. Talvella ulkona on kylmä. Lämpötila on pakkasen puolella. Tänään on -10 astetta. Talvella maassa on lunta. Lumi on valkoista ja kylmää. Koko maisema on valkoinen. Puissa on lunta ja maassa on paljon lunta. Se on hyvin kaunista. Matti ja hiihtäminen. Matti on nyt lomalla. Missä Matti on? Matti on Lapissa. Lappi on Pohjois-Suomessa. Lapissa on talvella todella paljon lunta. Miksi Matti on Lapissa? Koska Matti rakastaa hiihtämistä. Hiihtäminen on Matin lempiharrastus. Se on suosittu harrastus Suomessa. Monet suomalaiset menevät hiihtämään, kun on talvi. Hiihtäminen on hyvää liikuntaa. Ongelma. Matti on vuokramökillä. Matin auto on mökin pihalla. Auton katolla on iso pitkä laatikko. Se on suksiboksi. Matti avaa suksiboksin. Hän ottaa sukset pois boksista. Sukset ovat hienot ja pitkät. Mutta hetkinen, jotain puuttuu. Matti katsoo boksiin. Se on tyhjä. Matti katsoo autoon. Auto on tyhjä.
Voi ei, Matti sanoo ääneen. Missä sauvat ovat? Hän ei voi hiihtää ilman sauvoja. Matti muistaa. Sauvat ovat kotona etelässä, eteisen kaapissa. Matti on unohtanut sauvat kotiin. Tämä on ongelma. Ratkaisu ja valmistelu. Mitä Matti tekee nyt? Onneksi lähellä on urheilukauppa. Matti ajaa autolla kauppaan. Hän ostaa uudet, hyvät sauvat. Nyt Matti on iloinen. Matti palaa mökille. Nyt hän valmistautuu. Ensin Matti voitelee sukset. Hän laittaa suksen pohjaan pitoa ja luistoa. Voitelu on tärkeää, jos on kova pakkanen. Sitten Matti pukeutuu. Ulkona on kylmä, joten Matti tarvitsee lämpimät vaatteet. Hän laittaa päälle talvitakin, toppahousut, pipon ja hanskat. Lopuksi Matti laittaa monot jalkaan. Hiihtolenkillä. Matti kävelee ladulle. Latu on vieressä. Hän laittaa sukset jalkaan. Hän ottaa uudet sauvat käteen. Matti lähtee hiihtämään. Hiihtäminen on ihanaa. Suksi luistaa hyvin lumella. Matti hiihtää metsässä. Metsä on hiljainen. Kuuluu vain suksien ääni. Aurinko paistaa vähän puiden takaa. Matin posket ovat punaiset, koska on kylmä. Mutta Matilla on lämmin olo, koska hän liikkuu. Matti hiihtää 10 kilometriä. Se on hyvä lenkki. Hiihtolenkin jälkeen Matti on väsynyt, mutta onnellinen. Hän menee takaisin mökkiin. Mikä on parasta hiihtämisen jälkeen? Sauna. Matti menee saunaan lämmittelemään. Matti menee hiihtämään. Tämä on tarina Matista. Matti on suomalainen mies. Matti on tavallinen mies. Hän asuu Suomessa. Matti tykkää talvesta. Nyt on tammikuu. Tammikuu on talvikuukausi. Suomessa talvi on pitkä ja pimeä aika. Talvella ulkona on kylmä. Lämpötila on pakkasen puolelle. Tänään on -10 astetta. Talvella maassa on lunta. Lumi on valkoista ja kylmää. Koko maisema on valkoinen. Puissa on lunta ja maassa on paljon lunta. Se on hyvin kaunista. Matti ja hiihtäminen. Matti on nyt lomalla. Missä Matti on? Matti on Lapissa. Lappi on Pohjois-Suomessa. Lapissa on talvella todella paljon lunta. Miksi Matti on Lapissa? Koska Matti rakastaa hiihtämistä. Hiihtäminen on Matin lempiharrastus. Se on suosittu harrastus Suomessa. Monet suomalaiset menee hiihtää, kun on talvi. Hiihtäminen on hyvää liikuntaa. Ongelma. Matti on vuokramökillä. Matin auto on mökin pihalla. Auton katolla on iso pitkä laatikko. Se on suksiboksi. Matti avaa suksiboksi. Hän ottaa sukset pois boksista. Sukset ovat hienot ja pitkät. Mutta hetkinen, jotain puuttuu. Matti katsoo boksia, se on tyhjä. Voi ei, Matti sanoo ääneen. Missä sauvat on? Hän ei voi hiihtää ilman sauvoja. Matti muistaa, sauvat on kotona etelässä, eteisen kaapissa. Matti on unohtanut sauvat kotiin. Tää on ongelma. Ratkaisu ja valmistelu. Mitä Matti tekee nyt? Onneksi lähellä on urheilukauppa. Matti ajaa autolla kauppaa. Hän ostaa uudet hyvät sauvat. Nyt Matti on iloinen. Matti palaa mökille. Hän valmistautuu. Ensin Matti voitelee sukset. Se laittaa suksen pohjaa pitoa ja luistoa. Voitelu on tärkeää, jos on kova pakkanen. Sitten Matti pukeutuu. Ulkon on kylmä, joten Matti tarvitsee lämpimät vaatteet. Hän laittaa päälle talvitaki, toppahousut, pipo ja hanskat. Lopuksi Matti laittaa monot jalkaan. Hiihtolenkillä. Matti kävelee ladulle. Latu on vieressä. Hän laittaa sukset jalkaan. Hän ottaa uudet sauvat käteen. Matti lähtee hiihtää. Hiihtäminen on ihanaa. Suksi luistaa hyvin lumella. Matti hiihtää metsässä. Metsä on hiljainen. Kuuluu vain suksi ääni. Aurinko paistaa vähän puiden takaa. Matin posket on punaiset, koska on kylmä. Mutta Matilla on lämmin olo, koska hän liikkuu. Matti hiihtää 10 kilsaa. Se on hyvä lenkki. Hiihtolenkin jälkeen Matti on väsynyt, mutta onnellinen. Hän menee takaisin mökkiin. Mikä on parasta hiihtämisen jälkeen? Sauna. Matti menee saunaan lämmittelee.